Ilkka-lehti 28.10. vuonna 1926. Ylikylän nuorisoseura. Jo silloin kun Kauhavan nuorisoyhdistys perustettiin, kuului sen johtokuntaan muutamia nuoria miehiä Ylikylästä. Sittemmin Kauhavan nuorisoseuran alettua toimintansa, ottivat ylikyläiset huomattavasti sen toimintaan osaa ja kävivät sen järjestämissä tilaisuuksissa. Samoin kuin Alakylässä alkoi toiminta Ylikylässäkin. Lukuyhdistyksen nimellä Kirkonkylän nuorisoseuran alaosastona. Keräyksillä, lainoilla ja iltamainpidolla saatiin kootuksi varoja, joilla hankittiin kylään jonkinlainen kirjasto, joka sijoitettiin aluksi Niemen kauppaan, josta se myöhemmin siirrettiin Perttulaan. Samoihin aikoihin tosin toimi Ylikylässä tavallaan itsenäisenä järjestönä, Edistysseura-niminen järjestö, joka järjesti jonkinlaisia tilaisuuksia. Sen toiminta lakkasi kuitenkin pian. Varsinaisen Ylikylän nuorisoseuran perustava kokous pidettiin huhtikuun 12. päivänä 1903 Passinniemessä. Johtokuntaan valittiin tällöin Matti Passiniemi, Kustaa Autio, Vihtori Lahti, Antti Perttula, Juho Saarikoski, Elisabeth Kiiku, Emil Passiniemi, Juho Luoma, Vihtori Perttula, Vihtori Finni ja Jalmari Alppinen. Toimintaa ei kuitenkaan voitu aloittaa omissa nimissä, sillä venäläismieliset viranomaiset sen kielsivät. Tästä syystä se toimi Kauhavan nuorisoseuran 7. piirinä. Aluksi vuokrattiin huoneet Perttulan Jaakon tuvasta, jossa toimittiin jonkun aikaa. Tila oli kyllä vähemmin soveltuva sellaiseen tarkoitukseen, jonka tähden alettiin katsella paikkaa mihin voitaisiin oma talo pystyttää. Talolle sopiva paikka löydettiinkin Saarikoskelta, mistä tarkoitukseen ostettiin tavallinen talontupa ja tonttimaa. Lisää siihen rakentamalla ja korjaamalla saatiin talosta sellainen, joka toistaiseksi voi tarpeen tyydyttää. Tässä jatkui toiminta vuoteen 1907, jolloin seuralle valmistui uusi uhkea talo, jota varten piirustukset oli lahjoittanut tohtori E. Niemi ja jonka rakennustyöt johti Matti Niemi. Nuoriso, joka silloin toimi ehjänä ja yhtenäisenä, osoitti tässä rakennustyössä ihmeteltävää sitkeyttä. Täällä jos missään saatiin taistella alkuaikoina puukkojunkkari-aikakauden jälkimaininkeja vastaan. Kuitenkin niistä selviydyttiin voimakkaiden järjestysmiesten avulla verrattain hyvin. Keväisin kun joessa kulkivat suuret, tukki- ja proksiuitot, olivat niin sanotut purilajätkät aina paikkakunnan vaivana. Ne tekivät usein päätöksiä, että ajetaan yleisö pellolle. Vanhemmat miehet kuitenkin kertovat, että jotkut saivat aina Lipoosen lähdön. Edellä on jo useampaan kertaan mainituksi ne työmuodot, joita käyttäen on suuria tarkoitusperiä palveltu. Täälläkin on tehty valistustyön syväkyntöä. Toiminta oli varsinkin alkuaikoina voimakasta ja säännöllistä. Mallikelpoiset kokoukset ja iltamatilaisuudet olivat määrättyinä aikoina, ja jokainen tunnollisesti täytti tehtävänsä. Olipa yhteen aikaan seuran näytelmätasokin verrattain korkealla. Mainitsemisen arvoista työtä ovat alussa mainittujen lisäksi seuran hyväksi tehneet veljekset Daniel ja Oskari Saarikoski, Kalle Erkkilä, O.S. Ilmari Kivinen, Vihtori Tervasmäki. Tällaista aatteellisen toiminnan aikaa kesti vuoteen 1912, jonka jälkeen alkoi laskausi, seuran olleen jo melkein rappiolla, kunnes vuoden 1920 paikkeilla alkoi noususuunta, jota kuitenkin jatkui vain jonkun vuoden. Tällä kertaa otetaan voimakkaita otteita seuran toiminnan järjestämisessä oikealle kannalle, joten toivoa sopii, ja nuorisotyö lähivuosina Ylikylässäkin antaa kauniita tuloksia. Kansalliskirjaston digitaaliset aineistot. Viitattu 0209 2024.